Osa kielitieteilijöistä uskoo, että kantasuomi, siis suomen kielen alkumuoto, saapui Suomeen noin 1500 vuotta sitten Virosta. Samoin uskotaan, että noin 1000 vuotta sitten Suomessa puhuttiin pääosin saamensukuisia kieliä. Milloin ja miten suomen kieli on siis syntynyt ja saapunut maahamme? Puhutaan siitä tässä jaksossa. Aikaisemmassa T-Talk Suomen jaksossa puhuimme siitä, mistä Suomen kansa on alkujaan peräisin. Jäljitimme polkua historiaa muinais-DNAan ja haploryhmien avulla. Kyseinen jakso herätti paljon mielenkiintoa ja me saimmekin paljon kysymyksiä siitä, mistä suomen kieli on alkujaan peräisin. Tällä kertaa aiheena on siis paljon kysytty suomen kielen alkuperä ja kehitys. Katsotaanpa, mitä olemme onnistuneet saamaan selville. Jos haluat tukea pientä kanavaamme, niin paina peukkua tykkäyksen merkiksi, tilaa kanava ja soita notifikaatiokelloa, jotta et missaa mitään meidän tulevista jaksoista. Mutta nyt puhutaan suomen kielen synnystä, kehityksestä, eli suomen kielen historiasta. Huhtikuun 9. päivä vietämme suomen kielen ja Mikael Agricolan päivää. Agricola tunnetaan ennen kaikkea suomen kirjakielen luojana. Tästä kuuluisin esimerkki lienee hänen tekemänsä Uuden testamentin Raamatun käännös sekä hänen jo aikaisemmin kirjoittamansa ABC-kirja. Vaikka Agricolan ansiot ovat kiistattomia kirjakielen saralla, on hyvä ymmärtää, että hän ei kehittänyt kieltämme ilmasta. Suomen kieltä puhuttiin jo 1100-luvulla, ja vanhimmat löydetyt kirjoitut sanat on kaiverettu esineisiin, kuten esimerkiksi miekkoihin. Mistä sitten suomen kielen juuret alkujaan löytyvät, ja voiko tähän edes vastata tyhjentävästi, tai edes ymmärrettävästi? Ihan aluksi meidän täytyy mennä historiassa taaksepäin, tuhansien vuosien taa. On hyvä ymmärtää, että suomi on osa suomalais-ugrilaisia kieliä ja laajempaa uralilaisten kielten ryhmää. Kielemme on uralilaisten kielten tavoin kehittynyt uralilaista kantakielestä. Arvioiden mukaan tätä kantakieltä on puhuttu noin 4-6000 vuotta sitten Volkan keskijuoksun ja Uralvuoten välisellä alueella. Monet kielentutkijat tosin uskovat, että totuus on lähempänä 2000 vuotta ennen ajanlaskumme alkua. Uralilaisia kieliä on yhteensä yli 30 ja ne kattavat reilusti yli 20 miljoonaa puhujaa. Tänä päivänä iso osa kieliperheen kielistä on vähemmistökieliä, pois lukien suomen kieli, unkarin kieli ja viron kieli. Kantauralia on puhuttu siis ainakin 4000 vuotta. Traditionaalisen käsityksen mukaan suomalais-ugrilaiset kielet muodostavat uralilaisten kielten toisen ja merkittävän päähaaran. Muita kieliä voidaan pitää vähemmistökielinä. On syytä ymmärtää, että mitä kauemmas matkaamme ajassa taaksepäin, sitä vaikeampaa kielten kehitystä on tulkita. Nykykäsitys on, että kantasuomi erosi uralilaisesta kantakielestä noin 1000 vuotta ennen ajanlaskumme alkua. Se erosi muuttoliikkeen seurauksena, kun uralilaisen kantakielen alueella asuvia kansoja vaelsi Baltian alueelle. Tutkimus osoittaa, ettei näitä kantakielen aikaisia muotoja ole puhuttu Suomessa. Suomeen oli siirtynyt tosin toinen uralilainen kielimuoto, ja siitä kehittyykin kantasaame. Ja tästä edelleen saamelaiskielet. Kantasuomi on syntynyt kantauralista nykyisen Viron alueella, sen jälkeen kun yhteydet kantauralille olivat katkenneet, ja kieli alkoi saada uusia vaikutteita ja kehittyi. Näitä vaikutteita otettiin balttilaiskielistä, myös germaanisella kielillä oli suuri vaikutus. Mutta ennen kaikkein isoin vaikutus on ollut nykyisen ruotsin kielen esimuodoilla ja myöhemmin slaavilaisilla kielillä. Kantasuomen synnyttyä sekin jakautui uusiksi kieliksi. Ensin rannikkomurteeseen ja sitten sisämaan murteeseen. Katsojan on syytä huomioida, että puhumme siis Viron rannikosta ja sisämaasta, jossa kantasuomi kehittyi. Sisämaan murteesta on syntynyt nykyinen eteläisessä Virossa puhuttu kieli. Rannikkomurteesta syntyi taas koko Itämeren suomi. Seuraavaksi erosi Riianlahdella puhuttu murre, josta kehittyi liivin kieli. Vasta pronssikauden lopulla, eli noin 400- tai 500-luvulla, levisi myöhäiskantasuomen kieli Suomen rannikolle. Tämä johtui luonnollisesti etelästä tulevasta muuttoliikkeestä, joka toi mukanaan tämän uuden kielen. Se valtasi vähitellen itselleen tilaa rannikolta pohjoiseen ja syrjäytti kantasaamen, joka oli sitä ennen ollut vallitseva kieli koko eteläisessä Suomessa. Kantasuomen Suomenlahden murteesta kehittyi suomen kielen lisäksi nykyinen viron kieli
sekä kaikki muut itäiset Itämeren suomalaiset kielet, kuten karjala, vepsä, lyydi ja inkeroinen. Tämä kehitys on tapahtunut siis viimeisen 1500 vuoden aikana. Vuoden 1000 tienoilla Suomessa puhuttiin muutamaa eri murremuotoa. Näiden pohjalle rakentuukin nykyinen jako itä- ja länsimurteisiin. Tällöin Suomessa on ollut 4 asutusaluetta, ja näiden uskotaan kuvanneen sen aikaisia muinaismurteita. Alueet ovat olleet Varsinais-Suomi, Häme, Karjala ja Savo. Miten suomen kielen kehitys ajalta ennen Agricolaa on sitten ollut mahdollista selvittää? Kirjallisia lähteitähän noilta ajoilta ei juuri ole. Kielen kehityksen seurannassa tarkkaillaankin kielen sanastoja ja lainasanoja. Itse asiassa lainasanat kertovat kielestä enemmän kuin uskottekaan. Ne osoittavat, mitkä kielet ja murteet ovat olleet tekemisissä keskenään ja näin vaikuttaneet toisiinsa. Superprof.fi-artikkeli Suomen kielen vuosituhannet tarjoavat hyviä esimerkkejä. Sana varsa on noin 4000 vuotta vanha indoeurooppalainen lainasana. Sen lainautuminen sopii hyvin siihen, että indoeurooppalaisten kielten puhujat levittäytyvät pitkälti hevosten avulla. Myös vasara on indoeurooppalainen laina, ja se liittyy oletettavasti indoeurooppalaisten levittämään vasarakirveskulttuuriin. Morsian ja sisar ovat puolestaan balttilainoja, ja ne osoittavatkin, että kantasuomen ja balttilaisten kielten puhujat olivat ilmeisen läheisissä väleissä. Samainen artikkeli listaa myös vuosituhannen aikana Suomeen tulleita lainasanoja ja esittelee eri kerrostumat, joiden alle ne voidaan jakaa. Tässä muutama esimerkki niistä. Indo-eurooppalaiset lainasanat, jotka tulivat yli 4000 vuotta sitten. Jyvä, vasara, mehiläinen, porsas, sarvi, utare. Balttialaiset lainasanat, jotka tulivat noin 3-4000 vuotta sitten. Hammas, kalju, kaula, morsian, sisar, tytär, vuohi. Germaaniset lainasanat, jotka tulivat noin 3000 vuotta sitten. Airo, aalto, hallita, kattila, kuningas, miekka, rengas. Slaavilaiset lainasanat, jotka tulivat noin 1500 vuotta sitten. Risti, pappi, pakana, toveri, voro. Kuten esimerkkeistä käy ilmi, niin useat käyttämämme lainasanat eivät edes tunnu lainasanoilta, ainakaan meille nykysuomalaisille. Lainasanojen ujuttaminen kieleemme ei tietenkään päättynyt mainittuihin esimerkkeihin, vaan sittemmin sanoja on lainattu ahkeremmin ruotsin ja englannin kielistä. Tämä siis tietysti taas siitä syystä, että vuorovaikutuksemme kyseisiä kieliä puhuvien ihmisten kanssa on lisääntynyt. Arvioidaan, että puolella kielemme lainasanoista on ruotsalainen alkuperä. Suomea ja ruotsia puhuvat olivat kontaktissa jo ennen kuin Ruotsi liitti Suomen osaksi valtakuntaansa 1100-luvulla, mutta luonnollisesti lainaustahti kiihtyi etenevässä määrin kanssakäymisen vaikutuksesta. Voinetkin yllättyä, kun kuulet, että esimerkiksi paperi, kaupunki ja mestari ovat kaikki ruotsin kielen lainasanoja. Nyt pääsemmekin lähelle Mikael Agricolan ja uskonpuhdistuksen aikaa, joilla olikin valtava merkitys kirjakielemme synnyn kannalta. Ennen 1500-lukua Suomessa oli käytössä 4 kieltä. Kirkko käytti latinaa, valtion kieli oli ruotsi ja kaupankäynnin kieli oli saksa. Kansa tietysti puhui suomia ja omia murteitaan. Suomea puhuttiin jopa kirkoissa. Papit käyttivät tulkkeja esimerkiksi saarnojensa aikana, koska oli tärkeää saada sanoma kansalle perille. Mitä sitten kirjoitettuun kieleen tulee? Minä tahdon kernaasti puhua suomen kielen, mutta en minä taida. On 1400-luvun puolivälissä kirjoitettu suomenkielinen lause, ja sellaisenaan edustaa kielemme pisintä dokumentoitua lausetta ennen 1500-lukua. Suurin osa ennen tätä on ollut vain sanastoa ja nimistöä. Uskonpuhdistuksen ja sen aikana tehdyn käännöstyön tuloksena syntyi suomen kirjakieli, ja se pyöräyttikin vallitsevan tilanteen täysin ympäri. Kieleen tuli vaikutteita muiden lisäksi ruotsista, saksasta ja latinasta. Mikael Agricolan julkaisema ABC-kirja vuonna 1543
ja se Uusi testamentti 5 vuotta myöhemmin vuonna 1548 loivat pohjan Suomen kirjakielelle. Suomea alettiin käyttää kirjallisessa muodossa etenkin uskonnollisissa yhteyksissä. Silti suomenkielisten julkaisujen määrä oli vielä vaatimaton. 1600- ja 1700-luvulla vieraita elementtejä alettiin karsia. Kirjallisuuden kannalta merkittävä julkaisu oli vuonna 1642 julkaistu Raamatun ensimmäinen täydellinen käännös. Jo tässä kieltä siistittiin poistamalla monia vieraita sanoja, jotka olivat tulleet siihen Mikael Agricolan mukana. 1600-luvulla perustettiin muun muassa Suomen ensimmäinen yliopisto, eli Turun Akatemia vuonna 1640, sekä Suomen ensimmäinen kirjapaino vuonna 1642. Suomen kieli oli muodissa myös sivistyneistön parissa. Hiljalleen into alkoi kuitenkin laantua, ja 1700-luvulla isonvihan jälkeen suomi oli enää vain rahvaan kieli. Vaikka sitten 1700-luvulla Suomen ja suomalaisuuden tutkijat, eli fennofiilit, painottivatkin suomalaisuuden, erityisesti suomen kielen ja suomalaisen kansanruuden merkitystä, hekään eivät välttämättä itse käyttäneet suomen kieltä. 1800-luvulle tultaessa ja kansallisromanttisen aatteen ollessa muodissa suomen kielen kehittäminen oli jälleen trendikästä ja ajankohtaista. Kun vuonna 1809 käydyn Suomen sodan seurauksena Suomi päätyikin Ruotsin vallan allesta Venäjän vallan alle, uusi keisari piti kansallistunnetta hyvänä. Tämä johtui kyllä siitä, että se piti vanhat isännät eli ruotsalaiset kaukana vallatun maan kansalaisten ajatuksista. On selvää, että asemamme aikansa kahden suurvallan välissä antaa kielellemme poliittisia ulottuvuuksia. Kuten aikalaiset sen jo tiesivät, tarvitsimme oman kielen perustellaksamme oikeutta autonomiaan ja itsenäisyyteen. Kuten tiedämme, kielemme oli ollut olemassa jo kauan ennen 1800-lukua. Vuonna 1831 perustetun suomalaisen kirjallisuuden seuran tavoite olikin suomen kielen aseman parantaminen kirjallisen keinoin, toisin sanoen, tavoite oli suomenkielisen kirjallisuuden luominen. Elias Lönnrotin kansanrunouden keruumatkojen tuloksena julkaistiin Kalevalan ensimmäinen versio, niin sanottu vanha Kalevala vuonna 1835. 1870-luvulla julkaistiin Aleksis Kiven 7 veljestä. Suomeksi julkaistiin myös useita sanomalehtiä. Suomen kieltä oli alettu käyttää myös hallinnon ja oikeuslaitoksen kielenä. Jopa kouluissa opetuskieli oli suomi. Suomen kieli on tietysti jatkanut kehitystään 1870-luvun ja 1917 julistamamme itsenäisyydenkin jälkeen. Niin se tekee tänäkin päivänä. Kielemme on jatkuvassa muutoksessa, uusina laina ja hiljalleen unohdettujen sanojen muodossa. Samalla tänä päivänä yhteiskunnassamme käytetään suomen kielen ohella muitakin kieliä, kuten englantia. Tästä hyvänä esimerkkinä toimivat kääntämättömät elokuvien alkuperäisnimet sekä kahviloiden menujen erikoiskahvit. On tietysti hienoa, että sivistystasomme on noussut ja moni meistä osaakin kahden kotimaisen kielen lisäksi myös kolmannen kielen. Silti on tärkeää, että pidämme huolta jatkuvasti äidinkielestämme ja käytämme sitä. Vain sitten kieli kehittyy ja voi hyvin. Mitä sinä olet mieltä? Oliko kielemme historia sinulle tuttu? Jatketaan keskustelua videon kommenttikentässä. Ja hei, tämä oli Teitolk Suomi. Kiitos siitä, että olit mukana ja jaksoit katsoa videon loppuun asti. Jos haluat tukea pientä kanavaamme, niin paina peukkua tykkäyksen merkiksi, tilaa kanava ja soita sitä notifikaatiokelloa, jotta et missaa mitään meidän tulevista jaksoista. Ja kuten aina, tavataan ensi jakson parissa.